Mutta sitä narratiivia on syötetty kansalle sen takia, että se on se ulkoinen uhka on se, minkä takia hän voi olla vallassa. Peruste sille, minkä takia ihmisten vapauksia pitää kärsiä, minkä takia sisäistä turvallisuutta pitää kehittää, olla tiukka ote, että ei tule värivallankumousta muuta vastaavaa. Niin se on niin kuin ihan keksitty juttu ja nämä viimeaikaiset tapahtumatkin kuvaa sitä, että Venäjä keskitti 75% maavoimistaan niistä operatiivisista joukoistaan Ukrainan rajalle. Tyhjensi Norjan vastaisen raja, tyhjensi Baltian vastaisen raja. Jos NATO olisi uhka ja niin olisi hyökkäämässä, niin kuka uskaltaisi sellaista tehdä? Ei tietenkään kukaan. Eli se osoittaa, että Ukrainan mahdollinen NATO-jäsenys olisi ongelma sen takia, ei sen takia, että tulisi NATO-joukkoa ja Ukrainaan ei tulisi, ei olisi tullut, vaan se, että sinne olisi tullut nämä demokraattiset arvot, korruption vastaisuus ja kaikki muu. Ja selkeä, kun se olisi tullut Ukrainaan, sitten 150 miljoonaa venäläistä rupeaa kysymään, että jos 40 miljoonaa ukrainaista voi saada nämä jutut, slaaviveljet, niin miksi me ei tätä voida saada? Sehän siinä tämä uhka oli. Se uhkaa hänen valta-asemaansa, hänen regiimiään. Sen takia se on niin, sen takia tässä sodassa ollaan. Ja tämä hänen toimintaansa, niin se on niin kuin, kun hän on tämä viimeinen, voisi sanoa 8 vuotta erityisesti, mutta voi lähteä jo sitten Georgian sodasta eteenpäin. Niin hän on menestynyt kaikissa tempussa. Hän on todennut, että kun sä oot kova, käytät voimaa, oot häikäilemätön, niin sillä saat pääsee tavoitteisiin. Länsi antaa aina periksi.